ja mä tulin vetää teidän nopeen privaattikeikan tänne. Te varmaan tiedätte mut semmosit biiseis, ku rakkaus on. Vasta tässä on, mä iskee tuuta ja koko elämä räjähtää. Ja me löydämme uuden maansa tässä lämaa. Do you want my autograph? Oh yeah. Oh, yeah. Do you have a pencil? Nah. Two.